Liberon Bloom paneelivaha on tuote, jolla on erittäin helppo käsitellä paneeliset seinä- tai kattopinnat tai hirsiseinät. Tuote on hyytelömäistä, tarkoittaa sitä, että se ei valu sivelintä pitkin hihaan ja kainaloihin, vaan työskentely on miellyttävää ja nopeaa. Tuote on helppo levittää puhtaalle puupinnalle, mutta se soveltuu erinomaisesti myös aikaisemmin lakatuille pinnoille, kunhan ne on pesty vaan maalipesuaineella. Yhdellä kerroksella saadaan riittävä peitto. Näin työskentely on erittäin nopeata. Bloom paneelivaha on ekologinen vesiohenteinen EU-kukalla varustettu pintakäsittelyaine paneeliseinien, paneelikattojen tai hirsiseinien käsittelyyn. Näin. Ja tunnin päästä tää tuntuukin jo ihan kuivalta tää pinta ja se on käyttöönotto kunnossa. Vuorokauden kuluttua siitä ei enää irtoa mitään, eli sen jälkeen pinta on hyväksytty jo lasten leluihinkin, että vaikka sitä nuolisi, niin siitä ei mitään irtoa. Jos haluaa, niin pari tunnin päästä käsittelystä, niin siihen voidaan vetää toinen kerros, jolloin pinnasta tulee jo lähes peittävä, mutta se jättää silti puun syyt näkyviin.